kesästä huijataan joka yö. Mä oon varma, et ne on yöntinot. Kananmunatkin ne kaupasta syö. Ja tuolikaapissa vetää kuivat. Olen kyllästynyt hökkäämään, koska olen kyllästkin. Siksi se ventralalla. Katsoin tänään Helsingin, siitä pidin. Ja en mahtukaan enää sänkyni alle, koska olen kyllästkin tietenkin. Tuntematon potilas, teematon teemusta. Kesäkuu vuonna 86. Ei se enää takas kadonnut. Untoroman kusupronto. Raitolonun tielle ravannut. Sain eilen hoidon sotilaskodista. Vaari pois on päässyt kodista. Vaikka ymmärrän pyynnön joka kuule mun toive, mä haluan olen. Terveisin tuntsa hurt.